No niin, nyt mä näytän teille, että miten saadaan mustat palkit pois videosta. Niin kuin näette. Siinä on mustat palkit. Nativeresoille tää on tosi tuttua hommaa. Aluksi me mennään englanninkielisessä Properties. Täällä on sellainen kuin Maintain Aspect Ratio. Otetaan se pois. Näin. Painetaan OK. Huomaatte. Nyt se on vähän venynyt. Ai. Mutta meillä on pulma, koska projektihan on nyt tällaisena resona. Frapsi yleensä tekee tätä, sanotaanko half-sizeellä. Ja me nyt halutaan korjata se. Niin mennään tänne. Project Video Properties. Sinne pääsee myös Alt-Enterillä. Noin. Templateen heti aluksi. Mennään listaan. Valitaan sieltä HDV 720p 30p. Se voi olla myös isompi HDV. Mä itse yleensä käytän tätä. Joo, mutta valitaan nyt tämä. Se on yleensä renderöimiseen ei mene niin kauhean kauaa. Framerate noin 30. Laitetaan Full Resolution Rendering Quality bestille. Joo. Aika vähän tilaa. No. Ja painetaan OK. Näin. Nyt on venynyt. On mustat palkit pois. Ketään ei haittaa. Voidaan laittaa itse asiassa vaikka previewi kaikille vielä.